No työtönhän mä olin silloin. Mulla oli pätkittäisiä töitä ja sitten kun on työtön, niin sitten miettii kaikkia mahdollisuuksia, että mitä voisi tehdä vielä, kun on ikää sen verran. Eli ennen kuin mä tulin osaajaverstaalle ja tutustuin tähän toimintaan, niin olen toiminut pitkään yrittäjänä. Sitten nyt Etelä-Karjalan taloustilanteen huonontuessa, niin olen vähän joutunut pohtimaan sit omaa ammattia ja tulevaisuuttakin. Ja aina on kiinnostanut koulutus ja opiskelu. Ja sitten kun sai vinkkejä täältä osaajaverstaasta, että tämmöinen polkuopiskelukin on mahdollista, että aloittaa sieltä Samposta ja päätyy sitten sinne sosionomiopintoihin vaikka yhtä aikaakin opiskelemalla ja samalla voi vaikka tehdä töitäkin, niin tämmöinen mahdollisuus aina on loistava. Osaajaverstaalle Anne Rasimus ehdotti, että kannattaisi lähteä keskustelemaan, että mitä mä seuraavaksi teen ja mitä mahdollisuuksia mulla on tehdä. Eli päädyin sitten loppujen lopuksi hakemaan tähän lähihoitajaopintoihin, päiväopintoihin Imatralle, josta sitten aika nopeasti siirryin kuitenkin tonne Lappeenrannan oppisopimusryhmään, koska minulla oli ihana työpaikka siinä samalla. Ja koko tämän matkan varrella on saanut kyllä hurjasti tukea ja apua sitten valmentajilta ja opettajilta molemmista kouluista ja täältä osaajaverstaalta, että miten hommat sitten etenee ja miten saadaan sitten nämä tarvittavat opintopisteet kasaan ja pääsee sitten tutkinto-opiskelijaksi tänne Läpin puolelle. Että nyt on lähihoitajatutkinnot todella vauhdikkaasti edennyt ja ihan loppusuoralla ja sosionomiopinnot on sitten hurjassa alkukaasutuksessa. No sit lähdettiin suunnittelemaan uutta koulutusta. Sitten innostuneena lähdin siihen koulutukseen ja mietittiin, että mitä mun kannattaisi rupea tekemään, että ei kouluttaudu 3 vuotta, vaan lähinnä oppisopimuksella, eli työn ohessa. Sitä itse varmaan miettii, että onko ikä ja aiemmat uramahdollisuudet, niin onko ne esteitä, mutta päinvastoin ikä ja aiemmat opiskelut ja ammatithan ne on ollut vahvuuksia tässä, että älä ikinä luovuta. Vanhakin voi oppia ja opiskelu pitää aivot kirkkaana ja mielen nuorena. Tämänkin ikäinen pääsee kouluun tosta noin vaan, jos se vaan haluaa. Se on mahtavaa kyllä. Et se ikä ei ole se kaikki juttu, vaan sulla on mahdollisuuksia ihan mihinkä vaan, jos sä haluat sitä. Kannattaa kokeilla ihan kaikkea, jos susta vaan tuntuu, etkä jätä sen taustalle. Sitten tulee se vaihe, että miksi mä en tehnyt mitään, miksi mä vaan jäin. Sitten kun se kortti on kokeiltu, jos se meni metsään, niin mitä sitten? Seuraava eteen. Ja osaajaversta se on, suosittelen kaikille sitä.